Moi kaikki ja tervetuloa takaisin mun kanavalle ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tänään ollaan tuossa Petrikaa Helsingissä. Lähdetään tulla tankkaamaan taas. Lähdetään spottailemaan autoja taas tuttuun tapaa. Kaikki tietää nämä videot, mitä näissä tapahtuu, joten ei sen kummempaa. Mennään katsoa, mitä täältä tänään löytyy. Tosiaan tänään on sunnuntai. Ihan hyvä sää on ollut koko päivä, niin pitäisi näkyä autoikin. Ainakin toivottavasti. Joku mimmiraatis. Carrera 4S. M4. Antaisko vähän kaasu? Aika kiitettävät äänet. Mitä mieltä äänistä? Taas tää. Turbo meni pois. Se on Mustangia siellä. Missä se turbo on? Tuolla. Ja meni 97 turbo. Toi turbo taisi olla sama millä toi... Antoni veti. Niin Antoni veti eilen. Olisiko se sillä vieläkin? Tosi paljon erilaisia Mustangeja koko ajan. Mä kyllä tykkään noista soundeista. Joo, hyvä. Nää teki tosi rajut. Kyllä täällä on ihmisille kevättä rinnassa. Eiks oo? Tallikaveri. Kyllä tästä vielä hyvä päivä tulee. Mä huomasin just, että mulla on tässä tota, että jos mä haluan pitää kameraa näin, niin mä tästä alapuolelta pystyn säätelemään fokusta sormaa. Aika hyvä. Oh, nice. Nice. Kato. Perna. 993 Cabriolet. Tää nyt siinkin. Possu näin. Kyllä. Possu röhkäs. Miten tässä videossa olisi yli 10 minuuttia? Onko mitään ideaa? Ei. Eikö Audissa mitään uutta? Ei vissiin. Ei. Ei Porssa sekä paitsi. 9XX Pars. Aurinko paistaa taas. M3.
toinenkin vaan. Kato joo, F80. Morjesta. Varmaan joku. Mä vaan tykkään noista äänistä. Nyt se näitä Mustangia vaan biisee. Ei se huono juttu. Koirakin katso tänne. Yep. Dogs of Helsinki. Onks lisää jossa? Niin näin. Joo. No on hieno. Mä en tykkää. Nää on semmosia perushyviä. Toi on ilmeisesti ihan hyvä niin kuin auto oikeesti, että ois kiva koittaa. R8 sopii hyvin tohon Teslan viereen, eiks niin? Tesla-kaverit tuli muodostaa meitä. Niitä on 5.2. Tekin pääsette YouTubeen. Pieni se. Tässä kaikki tällä kertaa. Kommentoikaa taas alas, mitä mieltä olette tästä videosta. Muistakaa laittaa peukku ylös. Muistakaa myöskin tilaa mun kanava, niin pysytte aina ajantasalla, kun mä laitan uuden video. Kiitos tosi paljon, kun katsoitte, ja nähdään taas ensi kerralla. Moi moi!